Moikka! Minä oon Seija ja kuvaan tätä käsityöaiheista YouTube-kanavaa Suomessa Kanta-Hämeessä. Tänään kun mä kuvaan on syyskuun 14. päivä, lauantai-päivä. Ja tänään lähdetään neulomaan yhdessä varaston ylijäämälangoista. Joku teistä onkin jo huomannut tuolla Instagramin puolella sosiaalisessa mediassa, kuinka jämälankakekkerit yhteisneulonta on alkanut käsityökekkereiden Veeran myötä. Mutta lähdetään ihmettelemään asiaa. Tervetuloa hetkeksi Heimolaan. Syyskuu on jo liki puolivälissä. Mä kuvaan Kuopuksen huoneessa. On pitänyt ottaa keinovalo käyttöön. Toivottavasti näette hyvin siellä ruudun toisella puolella. Tänään tosiaan tämän videon aiheena on aloitettu yhteisneulonta. Laitoin tässä joku aika sitten käsityökekkereiden Veeralle viestiä, että mitä jos. Ja nyt on aloitettu Jämälankakekkerit-kirjan yhteisneulonta. Jämälankakekkerit on siis Veera Jussilan tekemä kirja, jossa on neuleita ylijäämälangoista. Olen teille aiemminkin tämän kirjan näyttänyt silloin, kun tämä kirja julkaistiin. Mun mielestä on ihana, että puhutaan ylijäämälangoista. Esittelin silloin tästä kirjasta, kun näytin tämän teille aikaisemmin jotain malleja. Ja nyt tosiaan aletaan yhdessä Veeran kanssa neulomaan tämän kirjan malleista. Tämä kirjahan on saatavilla kirjakaupoista, käsityökekkereiden verkkokaupasta. Sen lisäksi tätä on kirjastossa ja tätä on eri e-kirjapalveluissa myös olemassa, jos haluaa sähköisen version tästä kirjasta. Mulla on itselläni tällä hetkellä puikoilla täällä sukat. Mulla on tässä 2 lankaa. Mulla on tämmönen vuosikertalanka ajalta, kun Hämeenlinnassa oli Villamokka-niminen lankakauppa, joka myi mokkasukkalankaa. Käsin värjätty lanka. Ja sen kaverina on sitten Louhittaren luolan lanka. Muistaakseni väri yksisarvinen, jonka olen vaihtanut Urbaani Maalainen kanavan nimimerkin Leenan kanssa. Tämä oli Leenalle tarpeeton ja mulla se nyt raidottuu täällä tämän mokkasukkalangan kanssa yhdessä mummolassa sukiksi. Sen lisäksi mulla on mokkasukkalankaa tämmönen isompi kerä ja sitten siellä on yksi Fabel-kerä, jota tähän ei tarvitakaan. Ne kulkee mulla tämmöisessä afrikkalaisesta kankaasta ommellussa pussissa, jonka on saanut ystävältä. Ja tää on semmonen käsityö, että otan mukaan silloin kun tarvitsee jonkun käsityön mitä tehdä ja pystyy vaihtamaan 2 kerroksen raitaa. Ja mäpä näytän täältä kirjasta nämä sukat. Mummolassa sukat on tämmöiset raitasukat, joihin Veera on tehnyt tänne ohjeen. Eli räsymatto sukat. Veera kertoo näistä neuleista kivasti tässä kirjassa. Ja tosiaan tämän yhteisneulonnan ajatus on se,
että tämän kirjan ohjeilla langoista, joita sinulla löytyy. Jos on nyt niin, että oot aloittanut tässä syyskuussa neulomaan jotain tästä kirjan ohjeista, niin käytä ihmeessä aihetunnistetta jämälankakekkerit ja osallistu sillä tässä yhteisneulonnassa olevaan arvontaan. Yhteisneulonta kestää tämän vuoden loppuun asti. Ja Veera on luvannut siitä arpoa 2 jämälankakekkerit-kirjaa. Mulla on ajatus, että mä kerään omia ylijäämälankojani tähän myös arvottavaksi. En osta mitään uutta tätä arvontaa varten, mutta jos ajattelet siellä ruudun toisella puolen, että haluaisit antaa jotain arvottavaksi tähän, niin ota yhteyttä vaikkapas nyt minuun, niin me pidetään Veeran kanssa toisemme ajan tasalla tässä yhteisneulonnassa. Mutta mitä mä sitten oon ajatellut noiden mummolassa sukkien lisäksi tästä kirjasta? Mulla on täällä kerättynä vähän lankoja. Tässä on 803 grammaa ylijäämälankoja. Täällä on pääsääntöisesti käsivärjättyä lankaa, mutta sen lisäksi täällä on muutamaa muuta. Mulla on täällä tämmöstä Katian kasmir-pohjasta sukkalankaa. Ja tää on ollut 5 vuotta mulla olemassa. Tätä on enemmänkin kuin tämä yksi kerä. Ja tää lähtee nyt tähän projektiin pohjalangaksi. Ja mitäs muuta mulla täällä on? Mulla on täällä kettujanssia. Tästä langasta olen neulonut itselleni yhden puseron ja siitä on jäänyt tämmönen kerä. Sitten mulla on täällä Lucky Omen janssia. Nyt en muista näitä värejä enkä näitä tarkistanut, mutta aion projektiini kerätä ne, joista löydän värit, niin laittaa myös väreinä. Sitten mulla on täällä ikkenlankaa muistaakseni. Tää on joku tehdasvärjätty lanka. Tää on termarilankaa. Tää on termarilankaa. Onnelliset erilaiset väri Aaralta. Sitten on Malaprikon sokkia, purkulankaa. Louhittaren luolan purkulankaa. Lucky Omen janssin Multi Blue, mikä jäi Serene huivistani. Sitten se Katian lanka, joka jäi Sumuhuivista. Sitten mulla on täällä tämmönen Opalin sukkalanka, joka vaan ei miellytä mua, kun mä neulon sukkaa tästä. Ja sit on Novitan tää sukkalanka, missä on puuvillaa ja villaa ja polyamidia. Täällä on joku nimikin ja mä oon sen sotkenut täältä. Kaiho. Ja vielä tämmönen lanka on joku ulkolainen käsivärjätty. 803 grammaa on tässä. Ja voisin tehdä niin, että kysyisin, että arvaatko mitä olen tekemässä. Niin sitten täällä on muuten yksi harmaa sukan varsikin. Mutta en ajatellut tehdä niin kuitenkaan tällä kertaa. Mulla on ajatus noista langoista lähteä neulomaan rytmihametta. Ja senkin mä näytän täältä kuvana teille. Tässä näkyy nyt rytmihame.
Mä otan nyt luultavasti niin, että mä teen ton katian sinne taustalangaksen siniharmaan. Ja se kulkee koko matkan siinä. Ja siihen tulee sitten noilla muilla väreillä, väriosuuksilla omia palkkejansa. Mut hei, ootko sä lähdössä Jämälanka Kekkerit -kirjan yhteisneulontaan? Kommentoi tohon alle. Ja yhteisneulontaan tosiaan osallistut niin, että otat tämän kirjan ohjeilla jotain puikoille ja käytät Instagramissa aihetunnistetta Jämälanka-kekkerit. Mulla on päälläni yksi jämälankaneule. Tää on saanut inspiraation tässäkin kirjassa olevasta neuletakista. Mutta mä halusin tehdä tämmöisen kaarokenneuleen, en raklanhihoja, en satulahihoja, koska en tiennyt toimisiko se mulla. Mulla on tässä Angora 2 semmoista vaalean sinistä koko aika ja sen lisäksi mä oon tommosia fingerin vahvuisia lankoja siihen raidottanut. Tässä on, mä oon saanut valmiiksi tämän kesällä 2 vuotta sitten, 2022. Ja tää on ehkä mun yksi eniten käytetty tämmönen kirjava neuletakki. Tää oli mulla mukana koulutuksessa nyt tällä viikolla ja sai kyllä tosi paljon huomioon siellä. Tässä ei hihat edes ole ihan samanlaiset. Vähän sinne päin on värejä valkattu. Mutta hei, onko sulla tää kirja? Ootko nähnyt tätä kirjaa? Ootko ottanut jo jotain tästä puikoille? Olisi kiva kuulla tohon alle. Laita kommenttia. Käy kattoon Ravelryssä, mitä muita tästä on neulottu. Mulla on sitten vielä toinen ajatus tästä kirjasta. Neuletakki, jonka teen intarsiana. Ja siihen mun on ajatus ottaa noita suomalaisia villalankoja, mitä mulla löytyy käyttöön. Mut lähden mukaan neulomaan Jämälanka Kekkerit -kirjasta. Mut tänään ei tän enempää tässä jaksossa. Teen erikseen semmoisen jakson, missä muistuttelen kyllä tästä yhteisneulonnasta, mutta näette mitä valmista täällä on syntynyt ja mitä on puikoilla tällä hetkellä. Mut hei, lähdetään yhdessä tekemään Jämälanka Kekkerit -kirjan neuleita. Kiva jos lähdet mukaan. Kiitos sulle seurasta. Moikka!